Joulupukki tässä, hei. Meillä täällä korvatunturilla on riittänyt kovasti puuhaa. Haluan välittää kaikille Lionbonuses.comin käyttäjille ja VihiSlots-kanavan seuraajille sekä YouTube-kanavan tilaajille kiitokset menneestä vuodesta. Te olette mahdollistaneet paljon ja siitä ollaan erittäin kiitollisia. Vuosi on ollut aika ajoin haastava erilaisista ulkoisista syistä johtuen, mutta siitäkin on selvitty yhdessä. Lionbonuses pyrkii pitämään sivustonsa käyttäjäystävällisenä jatkossakin. Parhaimmat palat löytyvät jatkossakin YouTubesta sekä itse päätoiminta Twitch-kanavalta. Toiveitanne tietysti kuunnellen. Nyt minä toivotan rauhallista joulun aikaa teille kaikille ja muistakaahan kurkata viimeinen luukku kalenterista. Siellä saattaa olla mukavakin yllätys luvassa. Heipä hei!